tällainen iltavlogi ja plus my day. Joo, ja siis toi on meillä. Niin, mä oon siis Empulla. Pestään hampaat. Sitten nukkumaan. Lähtee aikoja sitten. Katsotaan tanssivideoita. Tai no, nyt siinä mainos. Lauluja. Ja lusikallista voita. Ruokalusikallista. Tällä muumimuku ja sinne pistää voita. 2 lusikallista yhteen tällaiseen. Ja me tehdään nyt 4. Me tehdään Empun pikkuvelille ja pikkusiskolle ja meille. Mikroon voi. Niin kauan, että se on sulanut. Monti. Okei. Mä voin ottaa sun pienemmän. Kananmuna on mun. Kananmuna. Niin. Ei tää onko anamuna. Ruokalusikallista vehnäjauhoa. Vehnäjauhoa. Tää ei oo nyt, kun on vehnäjauhoa. No mitä tää muuta? En mä tiedä. Joo. Onko se lusikka? Ei Kuinka oteta. ruokalusikallista? 30. 10. Mä laitan mulle vähän vähemmän. Joo, miksi? En mä halua niin paljon. Oota, mä aloin pistää sen loput. Itelle. Eikö sitä voi sitten lopussa vähän pistää? Hei, testikaa. Mitä? No sä vähän tipputit sitä. En mä nähnyt. Sokeria vähän tulee aika paljon, koska 3 ruokalusikallista sokeria. Niin. Noin. Ei mitään Sitten- sanoa. Katkinen. Älä pistä mulle, mä pistän mulle itse. Pistä vaan 2. Niin, koska sit sehän tulee vaikka kuimakea. Toi kissa, toi vihreä valkoinen, niin se on mun. Ja toi mun jälkeen on toi Empun ja sit nää on pienten. Nämä on meidän Erkan kanssa. Sit sä voit itse. Mui on paljon. Mä otan vähän muuta. Vähän nati. Ei jätetä muuta. Jyry, yty. Yty. Toi ei kuule kekkeä johonkuun. Kyllä meillä on löydettävä. Koko 2 ruokalusikallista. 2 ruokalusikallista. Vähemmän kuin sokeria kuuluisi. Nam nam nam. Nam nam. Nam. Minä haluan syödä sokerit kaikki. Ei. Joo. Mä pistän sit itse mulle. Tässä on minun. Nyt se ei tarvitse varmaan laittaa enempää. Mä pistän vielä Sitten minä pistän. Muistaaksä kuinka paljon? Joo, me pistettiin joskus vähän liikaa leivinjauhetta. Me pistettiin varmaan 3 sellaista pientä teelusikallista sitä. Niin niistä tuli vähän pahoja. Sitten vielä vähän. Jos kaakaon pistettäisiin 2 tällaista lusikallista ruokaa. Nyt me pistettiin. Tää ihan yhden kerran välillä. Sitten Vaan yhden kerran. leivin jo. Nyt nyt toi puolen munaa jokaiselle. Eli me tarvitaan 2 kananmunaa. 2 munaa. Kananmunaa. Jolla on vain 1 kananmuna. Onko? Vai kaikki maailmassa? Tällä niin Hei, tämä kananmunaa. on enemmän kuin tämä. Ihan sama Eli Elias. tämä on. Sitten pistään minun kananmunaa. Voiko sä kuvaa? Niin, ettei me kuori. Ei, kotta kaikki kuoret menee. Siinä on minun ja Jessikan. Kevyt maito 2,5. Ruokalusikkaa. Ruoalusikka. Tässä on tuossa on Emilian pikkuvelin. Oi, meillä vähän kävi, mutta sit sekoitetaan.
sitä. No mä jo sekoitettiin. 2 minuuttia. Ja ne on siellä. Tämä on Eerikan. Tässä on minun. Ja tällaiset tuli. 5/5. Enempulta ja popparia. Nyt kuinka kauan sen pitää olla siellä 2 minuuttia? Mä äsken söin ja mä tein tällaisen koronitelle. Ja tänään on siis uusi päivä ja 9.1. Ja nyt mä pistän vaatteet. Housut. Paita. Ja joku teepaita. Tää. Sitten jotkut sukot. Näin. Ja sitten alakerrassa mä pistän villasukat. No, mä pistin nyt vaatteet ja tänään niin mummi tuli. Niin tänään me mennään mummin ja äitin ja mun pikkuvelin kanssa katsoa sirkusjuttua esitystä. Näitä. Mutta käsi on vähän pieni, mutta nämä on hyvät. Tämä on niinku tästä tällainen iso, mutta käsistä vähän liian pieni. Mummi meni sanomaan äitille, että onko tää mulle hyvä tai ei. Ei vaan yhdet, ei ne tähtihousut, koska se paita oli liian pieni ja ne housut oli liian isot.
Свои кетчуп. Я не знаю, попробуй. Я попробую. Ну так что, острый? Даже детский. А будет. Ты куда-то смотрели?